Press I. En. Olen... Oikean just. On. Just fucking disappeared. First time anal be like. What the fuck? Bullet her so hard. Kyllä. Ja haluatko pelaa oikeata puolta vai pelaatko sä? Mä haluan katsoa, että mä en kattonut tätä itse tätä animaatiota silloin kun pelasin. Katoin kyllä sitä fightia vähän sen. Niin sä pelaat vasemmalla. Jep. Mitä? One-tappas mut. No niin, nyt menee tiikeri alas. Down, tiikeri, down. Down. No. Oliko se Ei vittu. Onkohan tää dupski? Oh. Okay, let me click on there. Ring. No. Ai. How the fuck did that get through like Break leg. Apple's massive like you know Matti breaking his leg. Matti, stop breaking your legs for fuck's sake. Fucking 5 seconds without breaking your leg. Scuffed kuollut looted. Aha. Ahaa, näin. Mä sain tupladropi. Nyt on hampaat pesty. Persereikä bleachattu. Valmis huomisen työpäivään. Hallilla. Niin no. Esittelet huomenna pomolle, niin Etsii ensimmäisen vitullisen ison työkalun sieltä. Joo, se on radiotorni kohta pystyssä pojilla. What the fuck? Mitä vittua? Mitä vittua susi? Susi! Mitä vittua susi? Mitä vittua susi Amogus? Amogu. Mitä vittua susi Amogu? Can you do it again? Mitä vittua susi Amogus? Siellä on leikit jotenkin sellaisia vitun massiivisia noita vitun Niin, mikä vittu nää on? Kyrpää. mikä on massiivinen. Sitten kun työkalun nimi on hukassa. Ja se tekee se työkalu. Värisee. On semmonen vittu kokoa 32 semmonen jäätävä semmonen vittu joku vittu 40 senttinen semmonen vittu. Ville ja poikia. Vittu, siellä on niitä varmaan joku vittu 4 kappaletta siellä vielä hyllyllä, niin vittu ottaa sellaisen vittu käteen. Ville ja poikaa. Ne on niinku sellaisia, että niillä pystyy niinku leikit tappelemaan toisiaan vastaan vittu. Niinku voi niinku käyttää jopa jo hyvänä aseena. Niillä on kumminkin sitä painoa ja sen verran, kun se on semmonen 40 senttimetriä pitkä metallia koko paska.
Joo. Yrität pitää sillä, että pystyt ampumaan noita. Joo. Sulla on noin hidassa, onko kenkiä vielä? Sulla on vaan noin vunniteppäset. Ei vittu mulle chainsatta enää. Vittu, ei sattu. Teki mieli vähän tehdä jotakin ilkeyksiä. Ne uppoo! Jasse on. Ne uppas. Jep. Ei kyllä kerinyt kauan olla hengissä. Jär! Tää on ihan vitu hirviä peli. On kyllä viimeinen varmaan tässä näin. Tää meni viimeksi ihan vituille. Hei, älä jää jumiin siihen neljän morkulaan. Mä muistan, sä jäit siihen viimeksi. Niin. Siihen 4 paskaa. Mä oon täällä toisessa jumissa nyt. Hei! Mä oon alussa Let jo. me move! Mä oon ihan jumista, ei fucking mene tosta vähän läpitte millään. Mä kuolin jo. Ei tosta Kuolit. näe yhtään Voitais mitään, kuolla? mitenkä No vittu voi, kun siellä tulee seinä takana. Ei kun niin joo. Mä päässyt ekasta esteestä No, eteenpäin. se on Mitä vittua? en mäkään meidän Mä päässyt nuppareista. ekasta esteestä vittu. Mä en edes näy näytöllä enää, kattokaa mun pisteitä. Mitä? Ei vittu, mäkin kuolen. Onks te noin edellä? Mä oon noin paljon edellä, mä pidän vaan Mitä D-tä pohjassa, vittua? mä pidän vaan D-tä pohjassa. Mitä Mitä? Ai saakeli vittu. Oi. Se ei varmaan muuten Jasse lähes generoi Jasse näitä ihan esteitä, siellä se vaan vetää. Miten Jasse oli eka? Näytti, että mä olin viimeinen ruudulla. No koska mä en Se ollut on ruudussa, mä olin niin niin vitu pitkällä, että se paljon generoi näitä edellä. esteitä sille. Äijäs murkkas liian Okei, kovaa buddy. niin sanotusti. Let's go. Let's go! Let's go. Pokaali. Bozo. Graalin malja. Poikapokaalit. No joo, oli se ihan vörttissä, sanoit Poika mä en koti. ole. Helvetti, se on tuolla. Aha. Ei helvetti, jätkä saa Katoppa. pian uuden Ai saa pokaalin. toisen sieltä. Mitä? Mitä vittua? Mikä lassi? Joo. Sano näin, että ei oo enää mitään tehtävissä. Jaha, 4 annettiin. Anneli 4. Joo. Ei jumalauta! Tää on niinku sanotaan Robin Hoodi, mutta Robin Hoodi hakkaa köyhiä ja antaa rikkaille vittu osakkeita. Ei saatana! Panin mun serkkuu, gang. Ei oo fresh, ei oo fresh. Ei oo freshia. Fresh like a spring. 最帅的男人，加拿大演员 Ryan Gosling，1980年出生于加拿大安大略省，是一名演员、歌手。Ryan 是童星出身，12岁时已有明星风范，年轻时候也是有一张超级俊美的鲜肉脸。而真正让 Ryan 走红的是《La La Land》这部电影，在里面他穿的一些西装被比喻成行走的荷尔蒙。 How about this? Shut your mouth. Mitä vittua? Mä tapan! Tää on mun uusi maini vittu. Pojat mä menen niin kiinni vittu. Näin voi pysäyttää mua. Pojat näin pysäyttää. Ai ne pysäyttää. Ei mitä vittua ne pysäyttää. Minä raju. Pojat mä annan niille slebaa vittu täältä tulla. Juman kautta. Raivo fokussas mua niinku viimeistä päivää. Mä annan niille pojat slebaa. Mä ajan niille pojat slebaa. Meidän pitää olla siinä. Onko se vaan Mä annan pitää pojat- syvemmällä kuin toi pointti? Mä annan pojat pointilla slebaa niille. Mä tapoin 2. Täällä tullaan pojat. Mä annan niille slebaa. Vittu mä annan niille slebaa. Ja mitä tapahtuu? Mä en tiedä pojat, mutta mä annan niille slebaa. Vitu ja vitu syvälle. Mä annan niille vitu slebaa ja vitu syvälle. Vitu. Mä otan pojat.
No se on vitu 20 HP! Victor! Mä oon nähdä paiton piirtaas. Juotte kohta pitää, mä oon sikkenen.